taas tuossa. Ensin, niin tässä on mun omat kaksi kirjaa, suomenkielinen Unien opissa ja sen englanninkielinen käännös. Se, joka tahtoo oikein tosissaan oppia unia, ja sehän on uniryhmäprosessi, niin ainoa suomenkielinen oppikirja koko prosessiin on tämä Unien opissa. Se on nyt jotain neljäs painos ilmestynyt uusittuna laitoksena tänä vuonna. Joten nämä, mä näytän vielä lopussakin, koska nämä avaa sen tien eteenpäin samalla lailla kuin internetti, jossa on myös paljon näitä asioita, varmaan satoja sivuja, mistä mä nyt puhun. Koska mä tulen puhumaan ulmanilaisesta uniryhmästä, joka on kaikkein tehokkain muoto, ja siitä enemmän sitten tässä esityksessä. No ensin, miten unet ylipäänsä saisi avattua? Valtava määrä on esteitä. Miksi, vaikka olisi kuin kiinnostunut, niin silti ei siitä tule mitään. Ei lähde tutustumaan uniin. Unien aarrearkku jää suljetuksi valitettavasti. No niitä syitä, miksi en hyödynnä unia? No en ole tullut ajatelleeksi. Unien merkitystä on liioteltu. Voisivathan ne olla arvokkaita, mutta en ehdi, en osaa, en viitsi, en kehtaa. Tuttavat alkavat vielä vinoilla. Ei kuulu minun erikoisalaani. Ja sitten 100 vuoden kirous on, että unien sorkkiminen on vaarallista. Ja se on Freudin unien tulkinnasta se lähti ja se on mennyt asiantuntijoille, ja jotka riistävät unensa niiltä, joille unet kuuluvat, eli unennäkijöiltä itseltään. Ja tämä viimeinen pahin este on, että olen mies. Suurin osa uniryhmistä kaikkialla on naisia. Mulla on ollut 40 vuoden aikana yksi ainut uniryhmä, jossa oli kaikki miehiä. Mutta miehillä on paljon tärkeämpää tehtävää lähettää raketteja kuuhun ja valmistaa atomipommeja ja muita kaikkea tällaista, joka tuntuu ja näkyy. Ja sitten, jos unia ei muista, niin paha niitä on miettiäkään. Miten uni muistetaan? Tämä nyt on äärimmilleen vedetty, jos oikein haluaa yrittää muistaa se mahdollisimman hyvin. Eli tämä on unikirjaosa. Liikkumatta sängyssä. Ei edes kyljen kääntöä. Kyljen käännössä jo katoaa osa siitä. Ja muistele unta herkeämättä. Pieni tauko, taas katospalainen unesta. Kun nouset sängystä matkalle WC:hen, muistele unta herkeämättä. Älä lähde mitään muuta ajattelemaan siitä. Kun olet WC:ssä, niin muistele unta ja, yllätys, yllätys, herkeämättä. Kun poistut WC:stä, muistele unta herkeämättä. Nyt on ehkä sitten 5-10 minuuttia mennyt. Ja sen jälkeen suunnistat suoraan kirjoituspöydälle tai kirjoitusvälineittes luo, muistellen untasi koko ajan. Ja kirjoita se unesi muistiin. Tämä on siis muistamisen tapoja. Jos se jää tähän, niin tämä on vasta puolivälissä, mitä tässä vaiheessa pitää tehdä. Ja jos tätä jälkiosaa ei tee, uniaan ei yleensä tule ymmärtämään. Koska nyt, miten unen ymmärtäminen alkaa? Eli ilman tätä vaihetta sun on vaikeata ymmärtää unias. Kirjoitat muistiin unta edeltävän ajan, erityisesti edeltävän päivän tapahtumat ja tunteet.
Mieti rauhallisen hitaasti koko päivä mielessäsi läpi etsiä ja kirjoittaa muistiin erityisesti ne tilanteet, joissa tunnelmat ovat jääneet mieleesi. Ja kirjoita myös ne muistiin. Etsi yhtäläisyyksiä unessa kokemiisi tunteisiin. Missä ja milloin tunsit samanlaisia tunteita kuin nyt unessasi? Huomaatte, että mä alan nostaa tunteita enemmän esiin kuin mitään kuvia tässä vaiheessa. No, jos siellä muutaman sekunnin ajan mietitte, että näin unta hevosesta, mitähän se merkitsee? Niin, mitä se voisi merkitä? Eri unikirjoilla on erilaisia näkemyksiä asiasta. No, ajatellaan, että hevonen, niin, se voi olla villihevonen, tai työhevonen, tai kilpahevonen. Se voi kertoa voimasta, hurjuudesta tai runoudesta, niin kuin runoratsu Pegasus. Se voi kertoa korkeista haaveista, ihanteista, pyrkimyksistä, Ikaroksen vahasiipinen hevonen, alistumisesta, niin, tunteikkuus, seksuaalisuus, ori, seksuaalisuutta, nälkä, ylensyönti, söin kuin hevonen, alistuminen, ikeen alle joutuminen, burnout, kaakki hevonen, törkeä käytös, hevostelu, yllätysvoittaja, musta hevonen ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen, vaikka kuinka paljon erilaisia variaatioita hevosista. Ei sille ole yhtä tulkintaa. Tämä on vain pieni alku, mitä kaikkea se voisi olla ja kuvata unennäkijälle. No, eikä se hevonen tietysti vielä riitä, vaan pitää miettiä, mikä on hevosen ympäristö, miten se hevonen käyttäytyi, mitä se tunsi, mitä tunteita itselläsi sulla oli hevosunessa, mikä aika unessa oli, minkälainen unen maisema oli, oliko unessa muita ihmisiä, eläimiä, rakennuksia, kasveja ja niin edelleen. Elikkä mahdoton tehtävä löytää tämän kaiken seasta, silti se juuri se oikea. Eli unikirjoilla ei tee yhtään mitään muuta kuin pettää itseään pseudoluulemalla asioita. Mikä näistä tulkinnoista pitää eniten paikkaansa, ja senhän mä totesin, mikään näistä tulkinnoista ei koskaan pidä paikkaansa. Unien ymmärtäminen ei ole unisymbolien tulkintaa. Se on ihan eri prosessi. Tässä on esimerkki tulkinnasta, ja joka on sitä samaa, mitä me tehdään, vain vähän eri asioista. Hänen asiankantajansa Orm toteaa, että mitä nuo taivaalla tuikkivat jutut oikein ovat. Harald sanoi, että niiden täytyy olla valoa, joka loistaa jumalien joka ilta taivaan eteen vetämien vanhojen jättimäisten verhojen reiistä. Ja Orm onnekas toteaa, tiesinhän minä, että niillekin on olemassa jokin järkevä selitys. Eli järkevät selitykset eivät kerro vielä mitään asian todellisesta luonteesta. Mikä uskonto on se parhain, järkevin selitys? Mikä puolue on se parhain? Mikä tutkimussuunta on parhain? Koska pirukin lukee Raamattua järkevillä selityksillä. Nimenomaan järkevillä selityksillä. Maailma on täynnä järkevän tuntuisia, silti vääriä selityksiä. Unien suhteen me ollaan edelleen eksyksissä. Tulkinnan historiallinen painolasti. Se alkoi vuonna 1900, kun Freud julkaisi sen kirjansa Unien tulkinnan. Mä käytän tässä esityksessä tulkintasanaa siten, kuten suuri yleisö ja osa asiantuntijoistakin tuon sanan kokee. Unien tulkitsija on unennäkijää paremmin unet tunteva auktoriteetti, akateemisesti koulutettu, psykoterapeutti,
erityisesti psykoanalyytikko, joka pystyy arvovaltansa nojalla sanomaan, mitä uni todella tarkoittaa. Tämä on sellaista tuubaa, joka on niin päinvastaista kuin mitä se on todella tässä. Auktoriteetit omaa tietämättömyyttään osoittaen riistävät unen näköiltään. Tämä lause on mielenkiintoinen tässä lainausmerkeissä. Unen tulkitsijan täytyy olla monivuotisen psykoanalyyttisen koulutuksen saanut ammattiauttaja. Tämän lauseen on kirjoittanut eräs suomalainen tunnettu unitutkija. Ja tämä on hirviömäisin lause, mitä mä olen nähnyt unesta sanottavan. Sen varjolla, että ollaan jonkun tietyn systeemin harhassa niin, ettei nähdä sitä enää, mikä on luontaista, mikä on unta, joka on kaikkien systeemien ulkopuolella ja joka lähestyminen on täysin eri tavalla täytyy tehdä kuin minkään tuommoisen selittäjän kautta. Jokainen selittää eri tavalla joka tapauksessa. Tässä on esimerkki, tämä on tieteen puolelta. Tiede ei voi antaa mitään apua unien tulkintaan. Me emme ymmärrä uniamme yhtään sen paremmin tieteen avulla, koska tiede ei voi auttaa, koska tieteen normistoihin kuuluu, että niitä pitää tutkia analyyttisesti ja eri lailla niin kuin todennetusti. Unta ei voi tutkia sillä lailla. Ja niinpä tieteellinen unitutkimus joutuu tuhoamaan sen unen, vääntämään sen erilaisiin käsitteisiin ja pilkkomaan palasiksi. Tieteestä ei ole apua unien ymmärtämiseen. Tämä on alustava tutkimus psyykkisestä terveyden vanhusten unien kertomisesta. Se oli vuonna 2000. Tämä kuvaa sen hyvin. No, tässä on tutkimustuloksia nyt sitten. Kuinka paljon te ymmärrätte unista enemmän, kun tutkitte tätä taulukkoa? Tarkinkaan analyysi ei auta ymmärtämään unia. Lopputulos tästä tutkimuksesta on tiivistetty tähän. Tulos. Unien kertominen ei ole vaarallista psyykkisesti terveille ihmisille. Mistä tämä kertoo? Tämä kertoo, kuinka koko yhteiskuntamme on massiivisesti neuvoton unia kohtaan. Ja kuinka se pelko on siellä aina pinnan alla. Ja vaikka joku sanoisi, että ei unis mitään ole, niin jospa hänen uniansa lähdettäisiin analysoimaan, niin hänpä jokainen alkaa pelätä, että jos se silti tajuaa musta jotakin ja mä tässä suojattomana olen. Eli näin primitiivisellä ja pinnallisella tasolla on meidän lähestyminen uniin aivan samalla lailla kuin tieteellä. Ei tiedemies ei voi tehdä sitä, jos hän tekee sen niin kuin se elävästi niin pitäisi kuvata, hänet erotettaisiin tiedeyhteisöstä, koska se ei tieteen sovittuihin menettelytapoihin kuulu. Ja tässä on mun työn ohjaajani. Hän on kansainvälisesti tunnettu unien tutkija, newyorkkilainen, joka sitten muutti Ruotsiin opettamaan aluksi psykoanalyysiä opiskelijoille, kunnes hän irtautui psykoanalyysistä huomatessaan, että siinä on esteitä, jotka estävät unien ymmärtämisen mitenkään syvemmälti. Tämä Ullman sanoi erään uniryhmäistutonsa alussa niin ryhmälle. Tässä huoneessa, jossa yritämme ymmärtää unia, vain yksi sana on kielletty. Tulkinta. Tulkinta on tekninen termi,
joka merkitsee unen sovittamista teoreettiseen systeemiin. Muistatte varmaan moni prokrusteen vuoteen. Jos ihminen ei siihen vuoteeseen sovi, niin siltä katkaistaan jalat tai pää, että se sopii siihen. Prokrusteen vuode, eli jos teoriaani ei sovi todellisuuteen, sen pahempi todellisuudelle. Mutta okei, jos tulkinta, systeemi auttaa, no mikä siinä, minulla ei ole sitä mitään sitä vastaan. Mutta se ei mielestäni ole lainkaan sitä, mistä unessa on kysymys. Ja sitten, uni ei koskaan ole sitä, miltä se näyttää. Näin unta talouskasvupullosta. Tämä on yksi esimerkki. Se on mun itseni tänä vuonna näkemä uni. Mä oon suunnilleen ehkä 2000 unta, niin olen eläytynyt ja käynyt läpi niistä. Ja yksi uniryhmä kerta, unen selvittely kestää 3 tuntia. 2,5–3 tuntia yleensä. Eli se ei ole mikään tosta vaan pikajuttu tai neuvo. Se on todellista työtä, mutta sen palkki on sitä suurempi. Elämän itsensä antama visio, kun avautuu. Se on niin elähdyttävä, niin energisoiva. Ja useimmat jäävät silti siitä paitsi erilaisten syiden takia. No, mä näin unta talouskaasupullosta. Siitä vuoti kaasua, joka syttyi palamaan polttaen lapsuuteni kotitalon. Se oli vain pieni reikä siinä, mutta se pieni reikä riitti. Ja sitten se lehahti tuleen. Mä ennätin ulos. Yritin hakea apua. En saanut mistään. Ja sitten se klassikko. Yritin puhelimella soittaa johonkin, mutta en muistanut numeroa ja ei saanut yhteyttä. Tähän yksi klassisista, jotka kertoo, kun me ihmiset ei pärjätä toistemme kanssa. Kommunikoimattomuus on seurauksena ja puhelin on niin valtava symboli siihen, että nyt ei kommunikaatio pelaa. Okei. Näin kävi. Lapsuuteni kotitalo tuhoutui tämän talouskaasupullon johdosta. Eli uni ei koskaan ole sitä, miltä se näyttää. Uni on aina sitä, miltä se tuntuu. Kaasupullo on tässä, ei se kuvannut kaasupulloa. Se näytti kaasupullon, mutta se kuvasi mun tunteitani. Sitä ylipaineista vihaa, jota mä oon joutunut varjelemaan, ettei se pääse ulos tuhoamaan asioita. Ja joskus se onkin päässyt ulos tuhoamaan asioita. Ja kun se tunte, kun tunteet lehahtaa irti päästessään, voi tehdä mittaamatonta niin tuhoa. Ja tulipalokin on aika hyvä. Yksi niistä loputtomista symboleista, joilla voi kuvata tunteiden liekehdintää, taikka sitten 100 muulla kuvalla, tai sitten 1000 muulla kuvalla, tai 10 000 muulla kuvalla. Unikirjoista ette koskaan löydä elävää vastausta, siis näistä symbolikirjoista. Tämäkin oli miltei 3-tuntinen prosessi, kun sitä käytiin lävitse. Seurauksena oli monta viikkoa kestävä prosessi mun itsessäni, jossa vielä näinkin vanhana 75-vuotiaana, mä vielä entistäkin syvemmälle pääsin katsomaan siihen osaan itseäni, jota mä en ole halunnut tunnistaa. Ja jos mä en sitä tunnista, se jatkaa tuhon tekemistä. Ja mehän emme muutu paremmiksi ihmisiksi, kun me ymmärrämme unen, vaan me näemme itsemme sellaisina, mitä me olemme. Paremmaksi ihmiseksi muuttuminen on haave, eikä todellisuus. Uni näyttää, mitä me todella olemme. Ja tämä iskulause toistuu aina. Unet
ovat kuviin puettuja tunteita. Tunne, tunne, tunne. Sieltä alkaa unen selvittäminen, eikä kuvasymbolin miettiminen. Se tulee kyllä sen kuvan aika, koska sehän on prosessissa kyllä tärkeänä mukana, mutta tunteet on ne, joita me selvitellään. Kun on uni ja se on unikuvat, niin se on, meidän tehtävämme on avata ne unikuvat auki ja nähdä, mitä on niiden kuvien sisällä ja mitä tunteita on. Se on aina tunnekysymys. Ne valvetilassa kokemamme ristiriitaiset tunteet, jotka eivät ole tyntyneet päivän aikana. Joku on jäänyt harmittamaan hirveästi, kun päivällä on sattunut joku, joku on loukannut mua esimerkiksi, ja se harmittaa, eikä se harmitus ole vielä käsitelty loppuun asti, vaan se jää kalvamaan meidän sisälle. Ja kun me nukahdetaan, nyt se kalvaminen tuleekin kuvina. Unilla ei ole sanoja. Mutta se kalvavuuden tunne kutsuu meidän elämästä vastaavia tilanteita, joissa olemme tunteneet sen saman kalvavan tunteen. Ja tämä on se unien tapa, millä ne syntyy ne symbolit. Vihan liekit päivällä. Ja totesin, että ne olivat unien liekit yöllä. Mitä liekeillä ja sillä vihan tunteella oli tekemistä? Se oli vaan kytkeytynyt. Se sisällä myllertävä viha lähti etsintäreissulle ja löysi tulipalokuvan, joka vastasi sitä, joka mun sisälläni oli. Mutta nyt me niin helposti harhaudutaan miettimään sitä tulipaloa itsessään. Missä on palannut? Onko nähnyt tuollaisia tulipaloja missään? Tuollaista. Me ollaan aivan väärillä jäljillä. Me ollaan kuvan jäljillä. Ei se ole se kuva, vaan se on se tunne. Ja sillä lailla useimmat ihmiset lähtee heti aivan väärille jäljille. Ja saa kuvitelmia siitä, mitä se saattaisi olla. Mutta se ei kosketa. Koska kun uni aukeaa, se ei ole selitys eikä analyysi, vaan se on visio. Se aukeaa hehkumaan ja täyttää valtavalla energialla meidät. Se on taideteos eikä mikään tulkinta. Taideteoshan on, että se kokonaiselämyksessä tulee se kaikki kerralla. Tulkinta on sanoja, analyysejä. Tämä on ahaa-elämys. Silloin uni puhuu. Jos ei ole ahaa-elämystä, uni ei puhu, vaan me kuvitellaan siitä ihan pinnallisia. Taas toistan. Unet ovat kuviin puettuja tunteita. Etsikää niistä tunteita niistä unikuvista. Ei mitä ne symbolit sinänsä ovat. Vaan miten se on linkittynyt meidän tunteeseen. Kahden puhelinpylvään tarina, monta kuin Ulman tämä, jonka mä näytin äsken, jonka kanssa mä tein tavallaan yhteistyötä pitkään hänen kuolemaansa saakka. Mun käännekohtani näissä unissa oli, kun hän näki unen, jos hän osoitti mulle ikkunan ulkopuolelle näkyvää kahta puhelinpylvästä ja sanoi, jos ymmärrät, miksi nuo puhelinpylväät ovat tuossa ja vain tuossa olet saanut vastauksen kysymykseesi. Olen itse ymmärtänyt sitä unta. Mä kuulin sen ja samalla mulla välähti. Se kuvasi se uni täsmälleen ne tunteet, mitä mä olin tätä monta kuin Ulmani kohtaa tuntenut. Se oli mulle ihan tuntematon henkilö ja mä olin hänelle ihan tuntematon henkilö. Me nähtiin ensimmäisen kerran. Niin kaukana ja niin lähellä. Mä olin tuntenut, että niin kaukana. Ulman, vanha, englanninkielinen, maapallon toisella puolella asuva, toisesta kulttuurista kokonaan. Minä, nuori, englantia solkkaava, täältä
Pohjoismaista. Mitä meillä voi olla yhteyttä? Olemme niin kaukana. Tämä tunsin, kun mä katselin sitä Ulmania. Ja niin lähellä. Se avautui se uni. Me olimme kuin puhelinpylväät Ulmanin kanssa erossa toisistamme. Ja just niin kuin mä olin tuntenut sen. Mutta näiden kahden pylvään välillä oli silti sähköinen yhteys. Me olimmekin lähellä toisiamme. Juuri niin olin edellisenä päivänä tuntenut. Eli mä olin tuntenut näitä kahta tunnetta, jota mä en ollut saanut sovitettu niin toisinaan. Onko se niin kaukana vai onko se niin lähellä vai mikä tämä on? Mitä puhelinpylväät merkitsivät tässä? Eivät puhelinpylväitä, vaan ne kertoivat ihmisten kaukaisuudesta toisiinsa. Ei puhelinpylväät voi lähteä kävelemään toista kohti. Ja puhelinlangat kertovat taas ihmisten läheisyydestä, kommunikaatiosta, yhteydestä. Ja taas kaukaisuus, läheisyys, ne ovat tunteita. Puhelinpylväät ovat vain symboleja. Mikä tahansa muu asia olisi voinut läheisyydestä kertoa. Kyllä niitä symboleita riittää. Voidaan keksiä vaikka mitä. Taas 10 000 kappaletta niitä. Mutta tämä oli se, jota se uni mulle välitti. Ja sillä hetkellä, kun hän sen sanoi, silloin mun kurssi muuttui. Se oli silloin 40 vuotta sitten. Se jysähti niin kovaa, että mä tajusin, että tässä on mun juttuni. Miksi satsaisin mihinkään kevyempään psykologisointiin, kun meillä on unet, jotka näyttävät kaikkein rehellisimmin ja kaikkein syvimmin itse elämän näyttämänä, mitä me todella olemme. Ja ne ovat siis kuvinpuottuja tunteita. Uni on rannaton valtameri. Me ei koskaan onnistuneenkaan istunnon jälkeen, me olemme löytäneet unien valtamerestä ehkä aallon tai kaksi, mutta jos sekin on valtava visio, ei tietysti aina nyt niin valtava, mutta en koskaan näe kokonaisuutta. Miksi? Koska uni on rannaton. Joskus mä sanon, että uni on rannaton. Uni on ääretön, äärettömässä ihmisessä, äärettömässä universumissa. Se on siis rajaton. Ja kuitenkin me saamme siitä jotain semmoista irti, joka on meille tarpeellista. Toi oli Hamletin sanonta tuo. Unta voidaan verrata myös unisatelliittiin. Päivällä me tuolla elämänkaaren pinnalla kuljettu. Kun me siellä kuljemme, me emme näe kovinkaan pitkälle. Unisatelliitista meille avautuu, täällä alhaalla on syntymä, tuon ylhäällä on kuolema, elämänkaari siinä välissä. Unet peilaavat paljon pidemmälle, tietysti vallankin syntymään päin. Ja nostavat asioita, teemoja vuosikymmenien takaa. Ihmisiä, jotka on kuolleet jo vuosikymmeniä sitten, koska heidän seurassaan meillä on ollut sellaisia tunteita, joita me unta edeltävänä päivänä tunsimme. Ja näiden jäljittäminen on se aina tunneyhteyksien jäljittäminen on se olennainen pointti. Ja sitten vielä päähenkilöistä. Freudin tuntevat kaikki. Jungin tuntevat vain jotkut, ja Ulmania ei tunne kukaan. Ulmanin tapa on sellainen, että siihen ei pääse kiinni millään teknisillä konsteilla tai systeemeillä. Ja juuri sen takia se on kaikkein tehokkain. Sinne Ulman on opettanut sen, miten eläytymällä siihen uneen. Se täytyy eläytyä siihen, ei analysoida. Ryhmähän hyppää sinne sekaan, sen unen sekaan, ottaa unennäkijän hahmon ja antaa aina uusia ideoita, joita unennäkijä kuuntelee. No vielä tästä, tuossa ei nyt ole ehkä paljon aikaa. Freudin ja Jungin erot
koska tätä ei oikeastaan löydy oikein mistään muualta. Freud rakensi Baabelin tornia, ja Baabelin tornillehan kävi, mitä sille kävi. Ei sillä taivaaseen päästä. Hän laittoi sen paloista kokoon, kun palapeli. Ja se ei vielä sisällä kokonaiselämyksen intuitiota. Jung, hänellä oli täysin päinvastainen tapa. Hän 37-vuotiaasta noin 4 vuoden ajan hyppäsi valtaviin voimakkaisiin unikuviin ja myös päivällä mielikuviin. Ja näistä liekehtivistä kuvista hän vasta kiteytti oman näkemyksensä. Eli se oli täysin päinvastoin kokonaisuudesta yksityiskohtiin, eikä niin kuin Freud yksityiskohdista kokonaisuuteen. Eli nämä unet ja kokemukset, unet ja visiot, ne olivat se tulinen laava, josta elämäntyöni kivi kiteytyi. Tästä, niin katsokaa lähinnä tuota sinistä kohtaa, niin ennätetään vielä tästä mennä eteenpäin pikkasen. Freud oli varma, että hän tiesi. Hänellä oli illuusio tietämisestä. Ja Jungilla on taas, mitä vanhemmaksi Jung tuli, sitä epävarmaksi hän tuli. Hän ymmärsi, että tämä on aivan liian iso paikka, tämä, mikä on elämä ja ihminen. Että mistään hän ei ole täysin varma. Ei mitään vakaumusta, ei oikeastaan mistään. Freudilla oli vakaumus niin, että muillekin jakaa. Jungi oli taas täysin päinvastainen. Ja tietysti mä pidän Jungia siinä suhteessa paljon oivaltavampana kuin Freudia, joka rakensi systeemin ja joka ei systeemiä hyväksynyt ja ottanut vastaan, niin sehän ei silloin Freudin näkemykseen sisältynyt eikä kuulunut. Tämä vertaus vain siitä. Ja tämä on myös siitä 3 ihmistä, jotka tuo tämän saman kuin Jung. Eli tietämättömyys ja tieto. Eli Freud luuli tietävänsä, mutta nämä ihmiset tietää luulevansa. Jung sanoi, että vasta sitten, kun hän on sanonut itselleen, että minulla ei ole mitään käsitystä siitä, mitä tämä uni merkitsee, vasta sen jälkeen voin aloittaa sen tutkimuksen. Ullman itse sanoi, silloin kun voin etäännyttää itseni kaikesta siitä, mitä luulen tietäväni unista, niin että kaikki ennakko-oletukset ovat huuhtoutuneet minusta. Vain silloin tunnen itseni valmistautuneeksi vastaanottamaan sen, joka minulle unista välittyy. Barry Marshall, joka löysi helikobakteerin mahahapun syynä, hän sanoi vuonna 2005 lääketieteen Nobelin palkinnonjakotilaisuudessa, tietämisen suurin este ei ole tietämättömyys, vaan illuusio tietämisestä. Nimittäin siihen aikaan kaikki hänen kollegansa olettivat, että mikä on vatsavaivojen syy. Muut olivat sitä mieltä, että se on stressi. Barry Marshall aavisti jotakin, että tuo on samanlainen pseudoselitys, mitä tuolla oli niistä tähdistä, mitä ne on. Ja niin, sen takia, että hän aavisti, että hän ei tiedä, hän pystyi jatkamaan tutkimusta ja miljoonille ihmisille tuomaan sellaisen lääkkeen, joka on heidän mahavaivojaan parantanut. Ja siihen vielä tietämättömyys, avoimuus, eikä luulo tietämisestä. Tässä on vielä nämä rengastettuna nämä 3, jotka kertoo tietämättömyyden olennaisuudesta. Ja tämä on ihan hyvin sinänsä Konfutse, mitä sanoi, todellinen tieto on tietää oman tietämättömyytensä laajuus. Ja se on se perusasennoituminen, johon me lähdetään myös uniryhmässä selvittelemään sitä unta. Kukaan ei
tuo sinne ennakkotietoja sen ryhmän ulkopuolelta, vaan me lähdemme nollatilasta jokaisen unen kohdalla. Tässä Ullmanni toteaa, että hän 16 vuotta oli psykoanalyytikkona ja hän kertoi, että unia jakavissa ryhmissä niin on nähnyt ihmisten kasvavan emotionaalisesti nopeammin ja dramaattisemmin kuin koko psykoanalyyttisen yksityispraktiikkani aikana. Tyypillinen uniryhmä, se on tehokkain. Ryhmä on niin kuin valot, kohdevalot unen taideteokseen. Ja mitä useampi valaistus, sitä enemmän unen näkijällä on mahdollisuutta todeta, mikä hälle sopii. Toi ei kolahda, mitä toiminen sanoo, mutta kun toi sanoo, niin sepä kolahtaakin. Unen näkijä alkaa hiljalleen löytää kohti omaa untaan. Se on kuin seisova pöytä, jos unen näkijä itse valitsee ravintonsa. Tämä on 8-vaiheinen prosessi ja tässä on 3 päävaihetta. Unen näkijä kertoo unes, ryhmä kysyy tarkennuksia. Sen jälkeen ryhmä ottaa unen omaksi unekseen puhuen keskenään, mitä heissä syntyy tästä unesta. Unen näkijälle ei saa kukaan puhua tässä vaiheessa, että unen näkijä saa rauhassa kuunnella, mitä heidän unestaan nämä muut saa irti. Ja lopulta se sitten aletaan sovitella 3 eri vaiheen kautta taas tuossa alavaiheen kautta, mitä se unen näkijälle on se uni. Okei, mennään eteenpäin. Ja jos se onnistuu hyvin, niin siitä syntyy ikään kuin sovitus. Jokainen ryhmäläinen on antanut oman soittimensa siihen. Ja siitä parhaassa tapauksessa muodostuu orkesterikappale, orkesterisovitus, ryhmän ja unen näkijän yhteistyön hedelmä, joka soi. Ja on hieno kappale. No tässä on turvallisuus ja oivallisuus. Nyt musta tuntuu, että mä näen vaan hyvin näin. Jos unen näkijä ei tunne itseasiassa turvalliseksi, ei hän uskalla kertoa spontaanisti unistaan. Uniryhmä on kuin joukko kätilöitä. He auttavat unen näkijää unen synnyttämisessä, mutta ei kätilöt rupee sijaissynnyttäjäksi. Ryhmä on kätilö, mutta vain unen näkijä voi synnyttää sen unen kätilöiden avulla. Toimen, jota mä näytin, nämä on nämä 2. Ja omia unikirjoituksia, sitten Suomen uniryhmäfoorum, monta kuin Ullmannin kotisivut ja tämä englanninkielisen unikirjan sivut. Jos te haluatte tutkia tarkemmin tätä asiaa.